Minä olen Paasi Ari ja tuossa on minun poika Jussi Petteri. Me ollaan tässä Oulujärvellä niin harjoitettu vuoden verran tätä ammattikalastusta. No me mietittiin Janko aika ammattikalastajaksi ryhtymistä, kun oltiin täällä kalasteltu jo Oulujärvellä ja Kuhmossa Ontojärvellä ja kalaa sieltä tuli aina hyvin ja sitten me päätettiin vaan ruveta tähän ammattikalastajan hommaan. Täällähän nyt muutamia muitakin ammattikalastajia on tässä pyörii tässä Oulujärvellä ja lähinnähän me ollaan tämä Ärjä Paltaselkä-alueella tässä kalastellaan ja tässä on muitakin ammattikalastajia vanhempia ja ne on ottanut oikein ilolla nuorempia kavereita nyt mukaan tähän touhuun ja niiltä on saanut hyviä apuja sitten näihin paikkoihin, että mistä kannattaa kalastella ja paljon muitakin neuvoja yleensä kalastuksessa. Kyllä mukavaa on ollut niiden kanssa touhuta tässä. Kokemuksenahan tämä vuosi ollut sille, että paljon on ollut opittavaa ja paljon on varmasti opittu ja vieläkin pitää jotain vielä opetella ja ihan positiivisilla mielillä tässä mennään eteenpäin, että ei tarvitse ihan sitä kelloa katsoa, että lähdetään 7 töihin tai tullaan 4 pois sitten ja saapi tehdä semmoisen päivän kuin itse haluaa ja sitä tahtia kuin itse haluaa ja ihan toisaalta mukava ammatti sille, mutta kyllähän täällä aina välillä keliarmoillakin olla, että se kaikkeen pitää tottua. Minä olen Rikulan Kaisa. Mulla on tämmönen luontoon liittyvä yritys, luonnollisesti Oulujärvi Ky, josta meillä yhtenä osana on ammattimainen kalastus. Eli kalastetaan kesällä ja talvella verkolla tässä Oulujärvellä, lähinnä tuossa Paltaselällä. Ja toinen osa meidän yrityksestä on sitä, että me järjestetään erilaisia aktiviteetteja luonnossa asiakkaille, kotimaisille ja ulkolaisille, yksityisille ja yhteisöille. Tämä ammattikalastus on tullut meidän yrityksen toimintaan oikeastaan mukaan sen takia, että kun oli tarvetta palkata jo ensimmäinen vakinainen työntekijä ja tämä kalastuksen aloittaminen mahdollisti sen, että pystytään työllistämään ympärivuotisesti 1 työntekijä. Eli sillä haettiin, niin pelkästään sillä matkailulla ei vielä pystytä ympärivuotisesti toimimaan, mutta tämä antaa meille sen tuen, että me pystytään kehittämään myös sitä matkailua ja meillä on kehitetty kalastusmatkailutuotteita myös, eli otetaan asiakkaita mukaan verkolle, järjestetään erilaisia kalastusretkiä kesällä ja talvella. Ja tällä hetkellä markkinointi on menossa tuonne ulkomaan suuntaan, nyt kun Estonian Airlines alkaa tänne Kajaaniin lentelemään, niin odotetaan, että saataisiin sieltä sitten kalastuksesta kiinnostuneita asiakkaita myös mukaan, että pystyttäisiin tehokkaasti hyödyntämään tämä olemassa oleva ympäristö ja kaikki se työ, mitä tehdään. Mutta kalastus on aina ollut lähellä sydäntä ja se on kyllä tärkeää, että satuin löytämään sopivan henkilön tähän perehyttämään itteni tähän ammattikalastukseen. Eli Esko Kämäräinen, joka mulla on työntekijänä, niin on pitkän linjan ammattikalastaja ja hän on sitten minua opastanut tähän kalastushommaan. Kalastetaan ammattimaisesti ympäri vuoden sekä sulaveen aikana että näin jäien alta. Ja molemmat on mukavia. En osaa eritellä sitä, kumpi on mielekkäämpää kesällä vai talvella. Ehkä se, että kesällä pystyt katsomaan paljon enempi verkkoja sulaveen aikaa, mitä sitten talvella. Mutta näin tämmöisenä kevätpäivänä, niin lystyksehän tuolla järvellä seilaa. Ja tosiaan kamalasti puhutaan sitä lähiruuasta ja sitä, että sitä on hankala saada. Järvikalasta on puutetta. Me ollaan toimitettu tässä nyt tämän syksyn ajan Kajaanissa alkoi tämmöinen lähiruokapiiri, niin se kala, mitä sinne tilataan, niin toimitetaan meidän taholta. No, noin kerran kuukaudessa niillä on tilauslistat, mistä me saadaan sitten viikkoa ennen kuin toimituspäivä on, niin tilattujen kalojen määrät ja sitten toimitetaan ne tuohon Kajaanin
purolaan, mistä sitten asiakkaat ne kalansa saa. Se on kun jäät sullaa siinä, niin siinä tulee semmonen 3 viikon 4 viikon katkos ja sitten sitä pääsee taas kesäpyyntiin sulalle veelle. Silloin huolettaa vehkeet siinä välissä ja katsellaan kesäverkot, että päästään niitä laskemaan. Aika raskas ammatti loppujen lopuksi on tämä. Täällä on hyvä, tosi hyvä kuntoinen kaveri, joka täällä niin päivän riekkuu näiden kalojen perässä. Kun se ei lopu se työpäivä vielä siihen, kun täältä tullaan, kun pitää ne kalat vielä laittaa. Se työpäivä voi venyä joskus tuonne 10-12 tuntiseksi päiväksi. Tulevaisuus ammattikalastajana näyttää kumminkin ihan positiiviselta, ainakin tässä Oulujärven alueella, että kalaa riittää hyvin kumminkin. Kuhakanta on hyvässä kasvussa tuossa ja muikkuahin näkyy olevan ja muikkuihin on hyvässä kasvussa, että kyllä tämä näyttää ihan positiivisilta ja hyvältä tämä jatkohittessä. Saalista suuri osa menee tuonne Oulun suunnalle, että sieltä yksi kalatukku käypi hakemassa 3 kertaa viikossa tuosta Koutalahden kylymistä nuo kalat. Jonkun verran paikallisille kajanilaisille kauppiaille menee kans sitten suoraan. Oliko Arilla kaloja paljon? Katsotaan näitä verkkoja. Rysätään vielä 2 viikkoa kahtamatta, että se onko sumppu. Jos on kova versky, niin ei oo pakko rata kahtamaan. Oli se enempi kuin 1. Heillä pieni. Aika lähellä. Nyt on pyylissä, mulla on verkkoja semmonen 36 verkkoa, eli tuplapitkää verkkoa tällä hetkellä. Ja kalasaalis on tähän aikaan vuodessa noin semmonen 20-30 kiloa alkaa olla taas semmonen kohtuusaalis. Mutta kevään aikana se kalasaalis oli vähän parempi, että oli semmoista 80-100 kiloa samalla verkkomäärällä. Ja nyt tässä pidetään tätä kesäaikana tätä verkkoa vielä varmaan pari viikkoa, että ne otetaan pois, kun meillä on veelämpiä. Odotellaan sitten tuonne elokuulle. Elokuun alkuun ainakin, että rupeaa illat pimenemään, että rupeaa kalat paremmin käymään. Pidetään verkkoja taas sinä sitten jonkun aikaa ja vajaa kuukauden päivät ja sitten ne tempataan taas ylös ja siirrytään sitten tuohon roolikalastukseen, eli muikkua ruvetaan roolaamaan tuota järveä. Tähän se roolilla tietysti kaikista helppo on, kun kalaa ottaa täältä. Saaliit on kanssa vähän suuremmat. Siinä on aina ne markkinointihommat sitten. Niitä on ne markkinat oikein vettää. Muikkua on pientä tällä hetkellä ollut, että sitä on kyllä liian paljon tuolla järvessä. Että
pitäisi enempi vaan sitten roolata, että riittäisi ruokaa. Niin. Onhan se tuo kuha tuonut kalastajia lisää tänne, että sehän se on työllistänyt tavallaan sitä 10 vuotta mitä sitä on ollut, että tämä on kuhaa pyydetty. Sehän oli ennen kuin näihin pikkupoika oli, niin sitä oli kuhaa hirveästi tässä Oulujärvessä. Se hävisi välillä, että se oli melko harvinaisuus, kuhan sattui saamaan. Tuotako hanat auki? Se on melkein koukattava sitä siltä puoleen ympäriinsä ja mentävä takaisin tuonne Härjän kuppelissa. Tuossa oikealla puolella nakka tulla sitten nyt verkkoon. Niin, siellä näkyy olevan. No, miten tämä trollaus muuten, niin miltä se näyttää? Kannattaako sitä tehdä? No, kyllä se kutuaikana kannattaa. Vai ei oikeastaan muu. Mäti on niin tärkeä. Niin on, ja silloin kun vesi jäähtyy, niin se on helpompi käsitellä tuo kala. Että se pieni kala, niin se on. Vieläkö kala menee pyöränä eteenpäin vai pitääkö se perkata kaikki? No ei kaikkea perkata, vaan perkattunahan se paremmin menisi ja säilyisi kanssa. Miten muuten tämä troolissa pitää olla miehiä heti monta ja 2 venettä ja No meitä, no eihän täällä pari miestähän täällä pitää olla ja rannassahan pitää olla syksyllä varsinkin, niin siellä pitää olla niin vielä toiset lisää, aina 2 miestä. onko hankala löytää? No on melko hankala löytää. Tää on sukulaisia vähän vaivata tuossa. Ei täällä koolaisia tää on löytynyt. Ei. Mikä siellä lähti siinä? En tiedä. No, semmonen huono tulos tällä kertaa. Mikä on se normitulos? No tuolla veolla olisi pitänyt tulla joku 300-400 kiloa, niin yhdellä veolla tavallaan. Nyt jäätiin puoleen siinä. Niin. Onko se tämä kesä vai onko se ajankohta Eipä vai sitä, mikä ei, se on? kato kun ei ole käyty järvellä nyt niin koko kesänä, niin se on aina ensimmäinen vähän hakua muuta. Miltä kalaa muuten vai? Ihan syötävätä kallaa tuo, että ihan hyvän kokosta nyt tällä kertaa. Mitä se näyttää muuten, kun polttoaineen hinnat nousee ja kulut nousee, niin onko se trollauksella, niin onko sillä tulevaisuutta vai? No kyllä se jos muikkukerta niin kasvaa isommaksi, niin silloin on, että no se on just tämä pikkumuikku ollut nyt tässä 3 vuotta melkoinen ongelma tavallaan. Käsittely on vielä työllä. Niin on, niin. Sitten markkinointi on kanssa, niin se on paljon hankalempaa tulla pienellä muikulla. Kyllähän siinä on kuhaa pyydettävä lisäksi, jos meinaa roolata, että ei yksistään roolulla pärjää. Että nyt tällä hetkellä ainakaan. Sitä ei pysty roolaamaan missä haluaa. Tuossa niin se joutuu pyörimään tuolla selällä ihan niin. Vaikka tietäisi missä muikku on, kun sitä ei pysty vetämään sieltä. Niin. Vaikka pinta Ulajärvessä on, niin Niin. parhaat paikat on aina Niin, ne on aina miehitetty, että se on aina missä muikku on, niin se on kuhaa siellä, niin silloin verkkomiehet on siellä kanssa. Että